Pore päivi. Mun lään Säpmela Chai Pahpa Mari Valjakka ja lään Olmos Voikahvuohta päällystäjiin ekumeenalas vastuvahkus. Tiehuskeko ies lään Säpmelaste hälitän päällystäjiin fokuseeret Säme Ashiin. Mun jälä tehalla saatte Säme Jetna kulloa. Tah tarkkua taannahte talle, jos lää saahka min Ashiin. Tällä tehalas vai olmo kulta lipche maittai säme almoka. Mun jää tah tarkkua maittai taannahte säme kiellä ja ärpe virolas kulttuura. Kullo ja oino kirkus ja ipmilpalvelu siellimis. Eska talleko kiellä kullo ja oino tah iellää. Mun laantit jite salmakiris ofta versa. Salmas. Kehtsähti almis mitjide. Atte svetjelusa säämide. Iemi almo kiitta puohkaide. Siutni opa mäilmi. Siutni opa mäilmi.